teille eri pari ihmisistä. Harhailevista ja ajelehtivista ihmisistä, jolla on heti aamusta tuhkan harmaat kasvot ja kortisonin kilmeä katse. Sinnikkäistä ihmisistä, joissa on merensiniset raidat. Itsepäistä ihmisistä, jotka menevät aina rullalle ja eriperin olohuoneen nurkkaan. Itsestään paikalle siunaantuvista ihmisistä, jotka ilmestyvät parittomina kuin sukat tyhjästä pesukoneesta. Ja ihmisistä, joiden parit ovat kaiken aikaa eksyksissä lomamatkalla tai kadonneet jäljettömiin kallion yöhön. Parittomista ihmisistä, jotka yksin tanssivat tuulitunneleissa, kun parilliset ihmiset keinuvat Tallinnan laivan tanssilattialla. Ja kerronpa teille eri pura ihmisistä, jotka asettuvat kyltteineen pitkään jonoon vastamielenosoitukseen, ja toisista, jotka sillan vastapuolella asettuvat vasta vastamielenosoitukseen. Tämä vasta onkin sekavaa. Ne huutavat herjoja ja slokaneita toisilleen, ja niiden välissä sillalla seisovat poliisivoimat, joita voisi vähempää kiinnostaa. Ja selfiet sinkoilevat ilmakehässä kuin tiiliskivet, ja sytytetään stokkan roskalava tuleen. Spektaakkelin jälkeen mennään olueelle eri paareihin, julistetaan yksipäiväinen työviikko kantasuomalaisille, kuusipäiväinen maahanmuuttajille. Sen 7 rastia kirjataan lottokuponkiin. 2 oikein, 5 nurin. Silti kaikki menee nurinkurin. Kotona eri pari varpaat katselevat sängyssä jääkiekkomatsia tai jotain Sherlock Holmes -uusintaa. Pesukone suoltaa taas eri pari sukkia raidolla ja ilman. Valkoinen kissa istuu ikkunalaudalla pikkuringusta haaveillen. Saunassa tytöt muistelevat, kenen paikkereiden kanssa on naitu. Tämä on tätä. Lankavyrtti menee itsekseen kerälle tekeytyen villapaidaksi. Televisiossa pukumiehet määrittävät päämääränsä jälkikäteen. Kävelykadulla suolapatsastelevat katutaiteilijat esittävät elottomia patsaita. Tähän on tultu. Homma on karannut käsistä. Maanalaiset äänittimet räsähtelevät. Elämme skitsofreenisen paranojan hulluja päiviä. Tarjouksessa Guantanamon päiväkirja vain 5 €. Ynnä muuta 5 pitkien iltojen peitteeksi. Kaikki ei silti mene aivan nappiin. Ovet narisevat ja irtoavat myrskyssä saranoiltaan. Savupiippu kaatuu ja tuhkat humahtavat olohuoneeseen. Himmeli varisee katosta kuin lehdet syyskuun oksilta. Eteisin peili rasahtaa säröille ja pihalla puinen virolainen kylpytynnyri hulmattaa liekkeihin. Ja vaimo karkaa nokisutarin kanssa Casablancaan.
Viimein, kun ryhdytään arvioimaan tuhoja ja niiden laatua, niin huomataan, että taivaalta taitetaan vähämielistä valoa. Miten ne senkin keksivät? Ne syöttävät meille perättömiä uutisia ja tilastoja ja ilmastoja. Ne pitävät kansaa idioottina ja sitä se sitten on. Ne saneeraavat jälkikasvumme edustuskuntoon kasvun nimissä, kehityksen nimissä. Ne siedättävät meitä kielloilla ja rutiinitarkastuksilla. Pidätämme hengitystämme ilmiantopuhelimissa. Jonotamme bonuksia loputtomissa kassajonoissa. Leipäjonot paisuvat kuin unohdettu taikina. Kortistot siivotaan laiskoista ja huijareista. Eläkeläiset keräilevät avaruusromua metsiköissä pahan päivän varalle. Teknosfääri on tukehtumaisillaan vääntöön ja viestintään. Ilmakehän lähimmästi pätkii ja murenee kuin näkkileipä. Sota ja pako kohtaavat tienristeyksissä ja rajoilla. Eikä idioottimaissa ole enää yön sijaa. Katsoo vain mihin ojaan kapsahtaa ja kenen metsään kupsahtaa.